Venäjän hyökkäyssodassa talous- ja kaupankäynti on jäänyt nationalismin ja vallanhimon jalkoihin. Tätä meidän nykyistä maailmanjärjestystä ja demokratioita haastetaan nyt monesta eri suunnasta, mutta miltä näyttää tulevaisuuden maailmanjärjestys? Tänä iltana meillä on täällä keskustelemassa yleisen historian yliopiston lehtori Risto Marjomaa, Nordic West Officein toimitusjohtaja Risto E.J. Penttilä, Ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija Elina Sinkkonen sekä yliopistotutkija Johanna Vuorelma Helsingin yliopiston Eurooppa-tutkimuksen keskuksesta. Mä oon Rosa Kettumäki ja aika ihanaa, että teitä et on näin paljon täällä tänään. upeeta. nähdä sali täynnä ihmisiä, jotka ovat kiinnostuneita demokratian tilasta. Niin, maailman historiassa on nähty aina erilaisten aatteiden ja yhteiskuntamallien kamppailua, ne menee osittain limittäin ja lomittain tapahtuu simultaanisti eri puolella maailmaa sekä toisiinsa liittyen että toisistaan irrallaan. Jos teidän pitäisi nyt määritellä se, että mikä on se 2020-luvun suuri kamppailu, jota nyt käydään, niin keiden välillä se tapahtuu? Kuka maailman järjestystä haluaa muuttaa ja miten? Mä toivoisin sellaiset tiiviit alkupuheenvuorot tähän valtavan suureen kysymykseen ja Risto Marjomaa saat aloittaa. Kiitos. Mä otan tähän ensi alkuun tämmöisen historian tylsän vastauksen, että oikeastaan mikään maailmassa ei kauheasti muutu. Runsa sata vuotta sitten oli joukko suurvaltoja, jotka kamppaili vallasta, sitten tuli maailmansodat, sen jälkeen oli jäljellä kaksi, sitten loppui kylmä sota, hetken aikaa 90-luvulla oli yksi, ja nyt kun ollaan 2000-luvulla, niin nyt se on taas palaamassa siihen normaaliin trendiin, että meillä on joukkosuurvaltoja, jotka kamppailevat vallasta keskenään periaatteessa aika samanlaisin keinoin kuin aina. Eli jonkunlainen paluu minne 1800-luvulle. 1800-luvulle joo. No sehän oli positiivinen aloitus tähän heti. Heti kärkeen tuota, Risto ei Penttilä. Näetkö sinäkin, että oikeastaan ollaan vaan takaisin palaamassa sinne 1800-luvulle? Eikö mun mielestä 1700? Ei. samaa mieltä Kaiman kanssa, mutta on monta eri asiaa minussa yhtä aikaa. Mä puhuin Pispa Huovisen kanssa ja hän sanoi, että pahan ja hyvän taistelu. kun katsoo Ukrainaa, niin siltähän se näyttää. Mutta jos miettii vähän tämän valtio rakenteen taustalta, niin yksi sellainen asia, joka on tapahtumassa, on markkinoiden ja valtion kilpailu. Ja siinä valtio on nyt voittamassa. Ja tämä on niin kuin uusi juttu 30 vuoteen. Mm. Se onkin vähän erityyppinen tapa sitten nähdä tätä, mikä se olisi seuraava tarjous 1800-luvun. Minäkin olen jäänyt sinne lopullisesti. 2020-luvun suureksi kamppailuksi. Mm. Um. No, tämä meidän koko sääntöpohjaisen maailmanjärjestyksen tila on tietysti yksi hyvä kysymys, että mitä sille tapahtuu. Tällainen yh yhteinen sopiminen sopii tietysti pienille valtioille niin kuin Suomelle ja nyt tämä järjestelmä on tosiaan ollut rapautumispisteessä aika pitkään. Mutta me tarvittaisiin semmoisia vahvoja valtioita, että me saataisiin hyviä sitovia sopimuksia, että me pystytään vastaamaan vaikka ilmastonmuutokseen ja, ja, muihin haasteisiin. Ja yksi, mikä liittyy ehkä tähän ä, Risto Ejiin pointtiin tuossa äsken tästä markkina- ja valtion välisestä suhteesta, niin meillä on tosi paljon tällaisia voimakkaita yritystoimijoita ja muita, jotka haluaa myös haastaa ja tuoda oman näkemyksensä. Ja osin joihinkin järjestelmiin tällaiset ä, toimijat onkin otettu mukaan mutta on hyvin tällainen hajanainen kenttä tällä hetkellä ja se on hiukan ongelmallista. Tässä siis Elina Sinkkonen ja Johanna Vuorelma, mitä sinä tarjoat täksi suureksi 2020-luvun kamppailuksi? Kyllä tässä kamppaillaan liberaalin järjestyksen tulevaisuudesta. Ja tässä on ehkä hyvä huomata se, että se kamppailu ei pelkästään valtion tai valtioiden välisiä, vaan myös valtion sisällä käy Käytäviä kamppailuja, jännitteitä. Et nyt nähdään monissa maissa, että siellä on vaikka Yhdysvallat on hyvä esimerkki siitä, että miten siellä maan sisällä käydään, käydään tätä äh, kamppailua siitä, että mikä on se sellainen, äh, voisi sanoa kylmän sodan jälkeisen aikakauden, niin sitä seuraava tällainen ihanne. Ja, ja monelle sellaiselle liberaalille demokratialle, joka me ollaan totuttu pitämään liberaalina demokratiana, niin, niin monelle niin kun siellä niiden maiden sisällä niin se vaihtoehto on hyvin erilainen kuin mitä, mitä on nähty kylmän sodan jälkeen. Risto, sä tuossa jo hienosti teit sellaista pitkää aikaväliä luotaavaa ajatusta, mutta jos on pitäisi nyt määritellä sitä, että mikä on se juuri tällä hetkellä väistymään joutuva maailmanjärjestys, mistä ollaan siirtymässä johonkin uuteen vaiheeseen, niin miten sä sen määrittelisit? No se maailmanjärjestys, jossa me nykyään elämme on aika pitkälti siirtomaa aikakauden tuotosta, jossa se mitä me nykyään kutsutaan länneksi, vallotti Otti omaa käyttöönsä, resurssikäyttöönsä valtaosa muusta osasta maailmaa. Tästä on noin 60 vuotta tämän siirtomaajärjestelmän purkautumisesta, mutta hyvin monessa suhteessa se ei ole purkautunut. Ja turhautuminen tuolla muussa maailmassa kasvaa koko ajan, koska nyt näyttää siltä, että jos ei se 60 vuodessa purkaudu, niin ei se varmaan purkaudukaan vapaaehtoisesti. Ja itse asiassa me täällä koemme olevamme demokratian ja, ja tämmöisten ihmisoikeuksien ja arvojen puolustajia, mutta muussa maailmassa meidät kyllä tunnetaan ensisijaisesti ahneudesta ja siitä, että me yritetään väkisin ylläpitää epäreilua maailmanjärjestystä. Ja tämä on koko ajan kasvava ongelma, koska sukupolvi toisensa jälkeen joutuu pettymään siihen, että ei tämä näytä muuttuvan. Tuloerot vaan kasvaa maailmassa mutta ajatteletko, että jollain tavalla se on nyt muuttumassa? No niin, Hi historia on aina vähän siitä hankalia, että, et tota, me ei haluta välttämättä arvottaa muutosta. Juu, uskon, että se on muuttumassa, mutta onko se parempi, mihin se muuttuu vai, vai tuleeko vielä sekasortoisempi, niin siitä en osaa sanoa. Mutta ei mikään kestä ikuisesti ja kyllä se niin kun väistämättä, yksistään nämä ympäristöongelmat on niin vakavia, että tämä nykyinen maailmanjärjestys, jossa me käytämme muiden resurssit, niin ei se voi loputtomiin jatkua. Risto ei yksi selkeä jakolinja, mikä on nähtävissä, on jako demokraattisiin ja autoritäärisiin maihin, josko onko sekään sitten niin selveä, selkeä, että missä se jana menee, milloin maa kuuluu kumpaan kategoriaan aika paljon valtioita, jotka on siinä jonkunlaisella harmaalla alueella. Mutta mitä sä ajattelet tästä jakolinjasta? Niin joo, kyllä se on olemassa oleva jakolinja ja on helppo yksinkertaistaa sillä tavalla. Vähän niin kuin kylmän sodan aikana yksinkertaistettiin itä vastaan länsi. Kyllä se toimii. Mutta jos mä saan tuohon Riston puheenvuoron ottaa pienen kommentin. Ja se oli kiinnostava katsoa, että se menit sinne siirtomaavaltaan saakka ja muuta. Kun mä puhun nykyisestä kansainvälisestä järjestelmästä, sääntöperusteisesta järjestelmästä, niin niin mä aloitan sen tietysti YK perustamisesta. Ja sitten se oli se, jolloin luotiin nämä pelinsäännöt. Ja sitten se varsinainen liberaalin demokratia niin markkinatalouden kulta-aikahan oli kylmän sodan jälkeinen aika, tämä 30, luku, 30 vuotta plus. Ja kun mä sanoin, että nyt me käydään tätä markkinat vastaan valtiokamppailua, niin sen 30 vuoden aikana markkinat koko ajan teki töitä. Ja nyt on kääntynyt päin, että valtio monista hyvistä syistä, COVID, sota, vihreä siirtymä, niin edespäin. Valtio tulee ja tulee hallitsemaan maailmaa tässä tasapainossa. Mutta kun tullaan tähän demokratia vastaan, ei-demokratiat jakoon, niin tota, me enemmän mä käyttäisin, että ä, länsi ja lännin ystävät vastaan Kiina ja Kiinan ystävät ja sitten <k collaboration> välissä on joukkoa, että se on vähän Ehkä, ehkä mä ryhmittelin sen, sen näiden kahden ison suurvallan ympärillä. Elina, ostat sä tämän tämmöisen länsi ja lännen ystävä ja Kiina ja Kiinan ystävät? Ja voisit sä ehkä jootella, että mitkä sitten kuuluu kenenkin ystäviin ja miten se määritellään? No Kiinan ystäviä tietysti löytyy ympäri maailman. Ihan on rahalla ostettuja ystäviäkin aika paljon siinä porukassa, mutta et ehkä... Ehkä Kiina ei ole kuitenkaan pystynyt tarjoamaan sellaista arvopohjaista perustaa sitten näille ystävyyksille tai liittolaisuuksille. Että tiettyjä ystävyyksiä on pidetty jo suhteellisen syvällisinäkin, mutta niin kuin vaikka Kiina ja Venäjän suhteet aika ajoin. Mutta että tässäkin huomataan, että se on ehkä yhteisten intressien niin samansuuntaisuutta tietyissä kysymyksissä enemmänkin kuin sellaista kuten vaikka tietyillä demokratioilla voi olla niin arvopohjaista yhteistyötä. Että se, johtaa sitten ehkä siihen, että nämä Kiinan ystävät saattaa yhtäkkiä sitten ottaakin jonkun toisen linjan jossain kysymyksessä, jossa sopii heidän intresseihinsä, että ei nämä autoritaariset valtiot sitten tässä suhteessa ehkä muodosta mitään sellaista yhtenäistä blokkia. Olisiko sinulla tästä joku esimerkki, missä Kiina olisi yrittänyt vaikka ostaa ystävän itselleen ja huomannut, että ei se välttämättä niin kestävää olekaan? No, Kiinalla oli esimerkiksi täällä Euroopan alueella tähän tämmöinen 16 plus 1 yhteistyökuvio, josta sitten on, on niin Baltian maita livennyt ja, ja, se on yksi esimerkki, että, että nämä tilanteet muuttuu ja nythän tämä ähm, yleinen fiilis Kiinasta on muuttunut ihan radikaalisti Euroopan sisällä ja Yhdysvalloissa, ja mut sitten niin on toki paljon sellaisia alueita, joissa se ei ehkä ole sit muuttunut niin paljon, että, että sillä rahalla on, on edelleen väliä. Ja, ja myös tämmöisellä vaihtoehtona lännelle, että kun, kun tuotiin myös esille, että länsikään ei aina toimi niin, niin esimerkillisesti, niin sitten on kuitenkin, Kiina voi joskus tuoda myös vaihtoehtoja, että ei kysellä, kysellä niin kuin samalla tavalla vaikka kehitysavun osalta sitten, mitä sillä rahalla tehdään tai näin. Niin, mutta entä sitten länsi- ja lännen ystävät? Johanna, ketä kuuluu länteen? Länsihän on sellainen hyvin häilyvä käsite, että tutkimuskirjallisuudessa on hahmoteltu erilaisia tällaisia lännen käsitteitä. Yksi lännen käsite on tällainen, se on, kutsutaan tämän moderni länsi, joka on, joka on arvoyhteisö. Siellä on nämä tietyt länsimaiset arvot, joita on sitten toteutettu aina vähän, voisi sanoa, sitten sellaisella, Äh, välillä onnistuneemmin, välillä vähän epäonnistuneemmin. Sitten toinen tällainen lännen käsite, se on vahvasti tällainen äh, niin sivilisaatioajatteluun perustuva äh, käsitys, jossa länteen synnytään, länsimaiseksi ei voi tulla, siinä on vahva tällainen ajatus, että se on verenperimää, se on tiettyä maantieteellistä sijaintia, siihen liittyy suurin piirtein ja tällaisia asioita, mikä sitten esimerkiksi niin Donald Trumpin, retoriikassa. hänellä oli tämän tyyppinen käsitys lännestä, kun hän puhui, puhui siitä. Ja sitten kolmantena voi, voi vielä niin kuin nostaa esiin tällaisen niin kuin poliittisen lännen, joka taas kytkeytyy instituutioihin. Meillä on NATO, EU, tällaiset läntiset instituutiot, ja sellaisessa tulkinnassa niin länsi on ennen kaikkea nimenomaan institutionaalinen tällainen kokonaisuus, jota ylläpidetään instituutioiden kautta, joka on, voisi sanoa, tällainen, on olemassa niiden instituutioiden kautta ja on olemassa pelkästään niin kauan kuin, kuin sitten ne instituutiot pysyy, pysyy koossa ja pysyy vahvana. Jos me katsotaan, niitä, ketkä kuuluu länteen, niin se vastaus on erilainen riippuen siitä, että mitä lännen käsitettä mm. käytetään. Että ei voi mitenkään yksiselitteisesti sanoa, että kaikkien näiden äh, tulkintojen perusteella joku tietty maa on, on yksiselitteisesti osa, osa länttä. Ja se on koko ajan ajassa liikkeessä, että et miten, äh, miten lännen käsite, miten, miten se ymmärretään. ja On hyvin mahdollista, että meillä 10, 20-30 vuoden päästä ei enää käytetä sitä. Se ei enää, se ikään kuin lakkaa olemasta merkityksellinen ää, eri osapuolille. Ehkä heille, jotka ovat aikaisemmin hahmottaneet itsensä ensisijaisesti länsimaisiksi, mutta myös sitten niille, jotka on ikään kuin omaa identiteettiä rakentanut suhteessa länteen. Suhteessa, että me olemme edustamme jotain muuta kuin, kuin mitä länsi on. Niin Risto ei silloin kun sä käytät käsitettä länsi, niin mitä sä tarkoitat? Mä tarkoitan tätä länsiä lännen kaverit. Eli, tuota, eli Siihen kuuluu tietysti Japani, joka ei ole lännessä, ja siihen kuuluu myöskin Singapore, joka ei ole niin kauhean demokraattinen, ja siihen kuuluu Etelä-Korea, joka ei täällä, Australia, kaikki nämä. Jo, jo, mulla menee vähän sekaisin. Et siinä on kulttuurista, uh, mutta se ei, ei rajoitu kyllä tähän institutionaaliseen. Et meillähän on uh, kiinnostava asia se, että Yhdysvaltain ja Euroopan välillä ei ole itse asiassa mitään muuta instituutiota kuin se NATO. Ja se on aika kapea osuus siitä, että mä jättäisin sen institutionaalisen ehkä pois ja ottaisin tämmöisen kulttuurillisen ja sitten yhteiset intressit ja se yhteiset intressit kontra ne muut vaihtoehtoiset, eli Kiina, Venäjä ja muut valtiot, että, että intressit plus kulttuuri, yhteneväisyys. Hmm. Ja mitä tarkoitat kulttuuriyhteneväisyydellä? Pelkäsin, että sä kysyit sitä. <totus> Mä näin, kun vähän semmoinen pelokas kanssa. <totus> Jonkinlainen äh, ideaali näistä äh, tuotta, oikeusvaltio... Se on hyvin tärkeää. Jopa Singapore, joka ei ole niin kauhean demokraattinen, järjestäytynyt yhteiskunta, teknologiausko, se, että ylipäätään mennään eteenpäin eikä vaan katsota vanhoja hierarkioita. Tämmöinen kokoelma modernistista tulevaisuususkoa Hyvin epämääräinen, mutta kun... no, y y Ymmärrän, että tämä kysy <laughs> kysymys on vaikea, ja vaikeisiin kysymyksiin saa antaa myös epämääräisiä vastauksia. Äh, tota, Risto Marjomaa, jos taas ajatellaan tätä tämmöistä jakoa, että olisi länsi- ja lännen ystävä ja Kiina ja Kiinan ystävät, niin miten siinä sit sijoittuu vaikka Intia, latinalaisen Amerikan maat, äh, Afrikka? Äh, Onko tämä semmoinen jaottelu, missä sitten jokaiselle maailmanvaltiolle löytyy kategoria? No luennoilla olen usein käyttänyt semmoista kartta, karttamallia, että ensin lätkästään se siirtomaa ajan kartta ja sitten jokin melkein mikä tahansa nykyään kartta on se sitten taloudellinen koulutukseen, naisten oikeuksiin, ihan mihin tahansa liittyvä. Ja ne on yleensä hyvin samannäköisiä. Et mun maailmassani se, mun näkemykseni mukaan, niin se on yllättävän vähän muuttunut se näkemys siitä siirtomaajasta sadan vuoden takaa. että se mitä me puhutaan läntenä on suurin piirtein se, ne aikaisemmat siirtomaamahdit, joihin kuuluu myös Japani, kuten kuului silloinkin. Oikeastaan aina merkittävä poikkeus on Venäjä, joka Neuvostoliiton kautta niin ei enää mielletä osaksi sitten, sitten tätä. Ja sitten muuhun maailmaan nähden, niin muuden maailman asema on, on, sekin myös aika samankaltainen kuin silloin, että ne on kohteita ja ne on ulkopuolisia ja ne on yhä sitä, mitä ne kylmän sodan aikana yritti olla rimpuilla jotenkin näiden osapuolten välissä ja vahvistaa asemaansa. Ehkä Intia, joka oli yllättävän heikko pitkän aikaan tämän siirtomaavahdin aikana, niin on nyt nousemassa sitten näiden selkeiden suurvaltojen joukkoon. Mutta pitkään se kyllä kestää tämä maailman muuttuminen siitä siirtomaajasta kun me puhutaan lännestä, niin usein tässäkin, kun, kuten on tuotu esiin, niin nousee esiin vaikka EU ja NATO ja tämmöiset valtioiden väliset yhteistyöelimet, jos niitä voi tämmöisen kattokategorian alle niputtaa, mutta niitä on toki myös muualla sellaisia, mihin nämä lännen alle ryhmittyvät valtiot ei kuulu. Voisitko Elina kertoa vähän tarkemmin siitä, että mikä on SCO, eli Kiina ja Shanghain yhteistyöjärjestö, johon kuuluu siis mu muutamia maita isoimpina, Kiina, Intia ja Venäjä? No se on tämmöinen organisaatio, jossa Kiina on ollut aloitteellinen, näkyy jo sen nimessä, siinä on Shanghai ja, ja tota, se on tämmöinen yhteenliittymä, jossa keskustellaan turvallisuuteen liittyvistä kysymyksistä, mutta voi hyvällä syyllä kysyä, että no mitä se on saanut aikaan, vaikka se kokoontuu vuosittain, niin, niin se, se ei mielestäni ole, ole saanut siihen nähden hirveästi aikaan. Toki se on nyt viime vuosina ottanut lisää jäseniä. Siellä on Intia ja Pakistan 2017 ja uusimpana Iran viime vuoden puolella, mikä on toki kiinnostavaa, mutta... Että ehkä sen niin kuin käytännöllinen funktio on sitten tuoda jonkinlaista legitimiteettiä Kiinan ja Venäjän näkemyksille maailman tilasta tai, tai, heidän niin ajatuksilleen, sitten, kun siinä on muitakin maita mukana kuin nämä kaksi. Mut mikä se Kiinan motiivi tämän Shanghain yhteistyöjärjestön perustamisessa on ollut? No kyllä, kyllä Kiina haluaa tietyllä tavalla haastaa näitä länsimaisia organisaatioita ja, ja olla aloitteellinen. Se näkyy nykyään myös, myös muilla sektoreilla talouden puolellakin ja, ja tota, on, on uusia pankkeja perustettu ja, ja Kiina on ottanut myös esimerkiksi YKssa aiempaa isomman roolin, koska on suuri maksaja siellä nykyään ja, ja yrittää sitäkin kautta ajaa, vaikka se ei ole niin Kiinan aloille panema todella todellakaan, vaan siellä on ollut alun perin taivan edustamassa, mutta tota, kun valta kasvaa, niin toki myös sitten, roolikin tulee suuremmaksi. Se on tosi kiinnostavaa, koska siihen kuuluu 40 prosenttia maailman väestöstä ja yli 30 prosenttia maailman BKT. Ja näytti mun mielestä siltä vähän aikaa, että kun oli tämä Kiinan Belt and Road hanke, jossa satamia ja rautatietä ja kaikkea mahdollista infraa ympäri maailmaa rakennettiin, että tästä piti tulla se poliittinen vaihe. Että ensin ostetaan rahalla ystäviä ja sitten perustetaan organisaatio. Ja Tämä oikeastaan kulminoituu siihen, kun ää, tuota, ää, ennen talviolumpialaisia tuota, Kiinassa niin tapaaminen Putin ja Xi, ja jolloin se oikeasti kuulosti siltä, että tässä on perustettu uusi maailmanjärjestys, jota lähdetään viemään eteenpäin ja sen jälkeen kaikki on mennyt pieleen tämä Ukrainan sota ja Kiinan talouskasvu ja kaikki. Mutta siinä oli semmoisia elementtejä, eikö niin, että sillä oikeasti vähän niin kuin haluttiin haastaa tätä länsimaista järjestelmää. Mutta tällä hetkellä mä olen samaa mieltä näin amatöörinä, kun katsoin, niin siitä ei ole oikein yhtään mitään. Niin, ja kyllä siinä jotkut pohtivat että kun Intia ja Pakistan otetaan yhtä aikaa jäseneksi, niin ehkä sitten näiden maiden ongelmallisia suhteita voitaisiin jotenkin sitten parantaa tämän keskustelukerhon kautta tai jotain. Mutta että aika ylioptimistinen arvio oli, oli sitten se, että ei siellä ole hirveästi pystytty edistämään tällaisia kysymyksiä. Ja, ja, no, no, Johanna, tuleeko sinulle mieleen tämmöisiä, jotka saattaa täältä suomalaisesta näkökulmasta jäädä vähän paitsioon, joitakin tällaisia valtioiden välisiä yhteenliittymiä, joiden kautta tätä maailmanjärjestyksen muutosta voisi tarkastella? No ehkä täältä käsin sitä ei välttämättä huo, niin kuin hahmotettu, että Turkki on tässä oikeastaan jo viimeisen parinkymmenen vuoden ajan pyrkinyt vahvistamaan merkittävästi tätä alueellista valta-asemaansa. Siellä lähdettiin hyvin vauhdikkaasti itse asiassa liikkeelle silloin 2000-luvun alkupuolella tällaisten aika suurien visioiden kanssa että, että miten, miten Turkista tulee tällainen alueellinen suurvalta, jolla on hyvät suhteet kaikkiin näihin naapureihin. Katsottiin vähän sitä osmanien imperiumista karttaa ja sitä valtavaa vaikutusvallan äh, verkostoa, joka, joka Turkilla oli niihin aikoihin. Ja siellä nousi myös tällaista vähän niin nostalgista suhtautumista sit sitä vanhaa imperiumin ajan. Äh, sitä aikakautta kohtaan. Sehän oli ollut siinä oikeastaan koko 1900-luvun ajan hyvin vahvasti niin kuin marginaalissa sellainen ajatus, että siinä vanhassa aikakaudessa olisi jotain, mitä voitaisiin ottaa siihen nykyturkkiin, siis Turkin tasavallan poliittiseen ajatteluun, koska siihen se perustui hyvin paljon sellaiseen vahvan pesäeron tekemiseen, nimenomaan se Turkin tasavallan synnyttäminen silloin 1920-luvulla. Ja, ja sitten siinä sillä oli myös vähän kulttuurisia ulottuvuuksia, että oli, oli niinku fiktio, joka ammensi tästä tällaisesta, äh, tällaisesta Osmani nostalgiasta No sitten huomattiin kuitenkin, että se, se, suuri visio Turkista tällaisena alueellisena suurvalta, niin se ajautui aika nopeasti vaikeuksiin. Äh, Lähiitä, joka on, on, Turkille kuitenkin keskeinen niin kuin naapurusto ja johon Turkilla ei ollut kauhean vahvoja suhteita silloin, Ää, ennen 2000-lukkua, niin, niin sehän siellä tuli nämä konfliktit. Oli Irakin, Irakin sota, ää, siellä niinku Iran, ää, Syyria totta kai sitten niinku muutamia vuosia myöhemmin. Ää, kaikki nämä konfliktit, joita syttyi siinä siinä heti siinä naapurustossa, ää, samanaikaisesti kun Turkki edelleen kävi tätä kurdien. Vastaista kamppailua on tehnyt koko ajan näitä iskuja, iskuja sinne Irakin puolelle ja, ja, tota, ja Syyrian puolelle, niin se tavallaan se pyrkimys siitä, että meillä on hyvät suhteet, me voidaan rakentaa talouden kautta, politiikan kautta tällaista alueellista suurvalta asemaa, niin se, se oikeastaan ei ikinä, ikinä sillä tavalla päässyt kunnolla liikkeelle. Se oli myös aika kun EU-jäsenyysneuvottelut virallisesti aloitettiin Turkissa. Että siellä oli paljon tällaista, oli sellaista visio, että myös suhteet Eurooppaan, ne tulee rakentumaan vahvasti tämän EU-jäsenyyden varaan. Ää, mä luulen, että tämä kehityskaari ei ole välttämättä ollut niin hyvin näkyvissä Suomessa. Nyt sitten ihmetellään, että hetkinen, mitä siellä tapahtuukaan, kun Turkki on meidän otsikoissa. Mutta se on ehkä hyvä huomata, että tässä on ää, itse asiassa poliittinen myös ulkopoliittinen ja turvallisuuspoliittinen ajattelu Turkissa on ollut hyvin paljon liikkeessä tässä viimeisen 20 vuoden aikana. Turkki on täällä otsikoissa ja se, että mitä tapahtuu Suomen ja Ruotsin NATO-prosessille on otsikoissa ja Euroopassa toki tämä sota Ukrainassa saa todella ison painoarvon. Mm. Mutta se sota ei välttämättä näyttäydy ihan joka puolella maailmaa samalla tavalla. Mun mielestä yksi kiinnostava näkökulma tähän on siihen, että miten Afrikan maat suhtautuivat Zelenskin kesäkuussa 2022 järjestämään etätapaamiseen, jonne oli kutsuttu Afrikan unionin yli 50 jäsenmaata ja vain muutama niistä vaivautui paikalle tällaisella niin valtiojohtotasolla ja aika monet lähetti sitten tämmöisiä alemman tason delegaatioita. Niin, Risto, voitko avata sitä, että minkä takia välttämättä siitä afrikkalaisesta näkökulmasta tämä Ukrainan sota ei näyttäydy niin valtavan tärkeänä tai merkittävänä asiana, vaikka toki inflaatio ja energian hinnan nousu koskettaa myös afrikkalaisia talouksia. No, tuohon pitää tarkistaa se, että se oli etäkokous. Niin, se oli ja, Eli eivät lähteneet siihen etäkokoukseen sitten mukaan, että ei kukaan ollut menossa minnekään. Joo, kyllä. Tota, Afrikasta käsin katsoen, niin tavallaan tämä lännen viesti tästä sodasta meni pieleen jo silloin viime keväänä, kun meillä alkuvaiheessa oltiin niin kovin järkyttyneitä siitä, ja sitten oli näitä puheita siitä, että, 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 että niin kuin eihän maailmassa pitäisi sotia enää, ja emmekö me olemme siirtyneet niin kuin kohti rauhan aikaa ja näin veristä sotaa ei ole koskaan oltu. Ja tämä meni todella huonosti läpi, erityisesti Afrikassa ja lähi jossa on paljon verisempiä, paljon tuhoisampia sotia koko ajan käynnissä. Ja se toimii myös muistutuksena, että heitä ei oteta vakavasti, että heidän sotiaan ei edes niin kuin eurooppalaiset vaivaudu, länsimaat edes vaivaudu muistamaan, eivätkä vertaa sitä sitten näihin omiin sotiinsa. Ja lähtökohta on aika pitkälti ollut se, että jos kerran meitä ei kiinnosta, mitä tapahtuu Jemenissä ja Etiopiassa, niin ei heitäkään kyllä kiinnosta, mitä tapahtuu Ukrainassa. Että heillä on täysi oikeus ajaa tässä omaa etuaan. Kyllä siellä yleisesti Venäjää pidetään syyllisenä sotaan, mutta Yhdysvaltoja pidetään syyllisenä Irakin sotaan vuonna 2003, eikä sekään johtanut mihinkään Yhdysvaltain vastaisiin pakotteisiin. Eli Afrikamaissa... Venäjä on syyllinen Ukrainan sotaan, Länsi on syyllinen tekemiinsä talouspakotteisiin ja se on yhtä lailla se sota ja ne pakotteet. Molemmat niistä on sellaisia, jotka luovat sitten maailmanlaajuisia talousvaikeuksia, esimerkiksi just ruokahuollossa, energiahinnan nousussa ja niin poispäin. Eli sieltä käsin katsoen tämä on niin kuin pohjoisen oma sota, josta pohjoinen kärsikööt ja Heillä itsellään on oikeus yrittää selvitä siitä parhaalla mahdollisella tavalla. Että he eivät katso sitä moraaliselta kannalta, että heidän olisi tuettava jotakin, jotakin toista vastaan. Se on kiinnostavaa. Olin Singaporessa ja tuota, juuri viime toissa viikolla ja, ja siellä asialaisten ihmisten kanssa ja asiantuntijoiden kanssa puhuttiin, niin nehän kieltäytyy ottamasta kantaa. Ne ja. ei halua ottaa, äh, ottaa. Singapore otti kantaa tietysti tähän tuota, sotaan, mutta jos otetaan tämä toinen taistelu maailmanherruudesta, eli Kiina ja Yhdysvallat, niin ne haluaa jättäytyä pois siitä. Tämä on aika jännä, että Afrikka on tässä äh, Ukrainan sodassa, juuri niin kuin Risto kertoi, niin tuota, vähän sitä mieltä, että tällaisia on ollut koko ajan, ja tämä on vain yksi muiden joukossa, ja sitten tulee Intia, joka katsoo, että hei, tässä on nyt Kiina, ja Yhdysvallat pelaa isoa peliä, me haluamme hyötyä molemmista. Että kyllä tämä meidän tarkastelutapa tietysti on pohjoinen, ja ymmärrettävästi sitä, mutta tässä tullaan ehkä siihen, kun äsken puhuttiin Intiasta ja muusta, että kyllä tämmöinen uusi non-alignment, liittoutumattomuus tulee tähän niin kuin Kiinan kaverit ja lännen kaverit väliin niin aika voimakkaana virtana. No aseelliset konfliktit on helppo havaita, niitä voi laittaa kartalle, mutta mitä, mitä, nämä kaikki tämmöisen uuden kamppailun ilmentyvät on? Millä eri tasoilla sitä vääntöä siitä, että kuka maailmanjärjestystä pääsee muokkaamaan tehdään? Eli? No tähän liittyen voisi nostaa tämän teknologian kehitys- ja digitalisaatiokeskustelun, jossa Eurooppa on itse asiassa tällä hetkellä aika kiinnostava taistelutanner, jos nyt näin halutaan sanoa, nimenomaan näiden yhdysvaltalaisten ja kiinalaisten ä, yritysten ja toimittajien välillä. Esimerkiksi Euroopan parlamentissa käytetään ä, valvontakameroita, jotka on kiinalaisen Hikvision yritykseen tuottamia ja siitä voidaan olla montaa mieltä, onko se hyvä vai huono, mutta meillä on tosi paljon Euroopassa sellaista, että me Meillä ei ole ennäs eurooppalaista vaihtoehtoa tietyille teknologioille, joilla me joudutaan valitsemaan sitten ne tuottajat muualta ja ollaan todella Kiina riippuvaisia monessa, monessa suhteessa. Ja meille onkin aika ongelmallista, jos meidän pitäisi sitten täällä valita puolemme näiden kahden suurvallan välillä, että, että mitä tehdään. Että Yhdysvallat on vetänyt nyt aika... Jopa hiukan protektionistista linjaa tässä Bidenin kauden viime vuoden loppupuolella esimerkiksi pyritään tuomaan tuotantoa takaisin Yhdysvaltoihin ja, ja myös vähän painostetaan eurooppalaisia toimijoita sitten ää, sinne Yhdysvaltojen leiriin, mutta onko se sitten aina realistista ja mahdollista, niin on niinku hyvä kysymys, että tämä on tosi kiinnostavaa, ja sit, mitä tulee vaikka tähän teknologian käyttöön, niin nehän on loppujen lopuksi aika arkisia valintoja siitä, että mikä, mikä vaikka laite valitaan johonkin ympäristöön. Niin miten sä piirtäisit sitä yhteyttä niiden valintojen ja sitten toisaaltaan sen suuri taistelu maailman suunnasta välisen tason välille? No, toi on aika hankalaa. No, meillä on siis, siellä on tosi isoja sektorikohtaisia eroja näissä riippuvuuksissa, mutta jos nostaa nyt esimerkiksi tämän vihreän siirtymän, jos tuossa alusta vähän mainittiin ilmastonmuutoksen yhteydessä, niin siellä Euroopassa ollaan tosi riippuvaisia näistä Kiinasta tuotetuista esimerkiksi harvinaisista maametalleista, joita me voitaisiin toki louhia muuallakin, mutta näin ei ole toistaiseksi toimittu ja, ja näihin riippuvuuksiin täytyy löytää nyt sitten jollain aikavälillä joku semmoinen balanssi, että me ei olla liian riippuvaisia kenestäkään myöskään yhdysvaltalaisista toimittajista, koska ö, me ei haluta tietenkään olla kummastakaan suurvallasta liian riippuvaisia ja sitten toisaalta myöskin nämä ihan nämä tuotantoketjujen ongelmat on niin kuin kaikille ongelma, että jos ne on liian haavoittuvaisia, niin sitten joku pieni disruptio jossain voikin johtaa globaaleihin toimitusvaikeuksiin, niin kuin vaikka antibioottien tuotantoketjujen kohdalla on, on havaittu tietyissä tuotteissa, että räjähdys yhdessä kiinalaisessa tehtaassa voi johtaa globaaleihin tuotantohäiriöihin. Tämä on semmoinen puoli tätä asiaa, mihin meidän pitäisi kaikkien niin kuin puuttua, ja siksi on ehkä ihan hyvä, että pyritään saamaan tuotantoa hajautettua eri puolille, että ei, ei jouduttaisi sitten tämmöisten ongelmien kanssa jatkuvasti tekemisiin, mutta että toki tämä iso teknologinen kysymys on on hankala, koska näitä korkean teknologian tuotteita ei tuosta vaan sormia napsauttamalla keksitä tai saada niin kuin Euroopan maaperälle mitenkään. Ja tämmöisen konkreettisen teknologisen valtataistelun tai mineraaleista taistelun väliksi. Niin lisäksi on olemassa sitten vielä sellainen ideologioiden, ideoiden, tarinoiden taso. Yrittääkö suurvallat tuoda maiden sisäiset ideat ja tarinat jollain tavalla kansainvälisen järjestelmän perustaksi? Mitä sä Johanna ajattelet siitä? No jos analysoidaan tätä niin konfliktien tai kamppailujen ilmentymää, niin yksi sellainen kiinnostava vastaus tulee, Ivan Krastevin ja Steven Holmesin kirjasta, jossa he hyvin kiinnostavalla tavalla hahmottelevat tätä kylmän sodan jälkeistä aikakautta tällaisena imitoijien ja imitoitavien välisenä kamppailuna. Tämä liittyy nimenomaan tällaiseen ideologiseen tasoon, eli heidän mukaansa tämä tällainen liberaali ortodoksi, tällainen, että on olemassa vain yksi malli, joka on universaalisti omaksuttavissa missä tahansa päin maailmaa, ja se malli on tämä liberaalin demokratian malli, niin siinä tilanteessa silloin 30 vuotta sitten, kun, kun se esiteltiin tällaisena universaalina, ainoana oikeastaan tällaisena tulevaisuuden valtion mallina, niin, niin valtiot oli hirveän eri asemassa suhteessa tähän Tähän tällaiseen, uh, ikään kuin, niin kuin hierarkkiseen tilanteeseen. Että oli, he puhuvat siis nimenomaan keskisen Itä-Euroopan maista, uh, joissa heille jäi vain sellainen rooli, että he vain imitoivat niitä, jotka ovat hierarkiassa korkeammalla. He im, imitoivat muita ja se sellainen autenttinen tai jollain tapaa uh, sellainen omalta tuntuva. Niin kuin poliittinen malli, niin, niin se jää jollain tavalla marginaaliin. Että heidän tehtäväkseen jäi vain omaksua se. Turkissa on ollut ihan samantyyppinen niin kuin kriittinen keskustelu. Ää, ja nyt se, mitä me nähdään tällä hetkellä, niin eri puolilla ää, reagoidaan tähän. Että me itse asiassa me ei haluta tällaista. Me ei haluta olla pelkästään niitä, jotka imitoi jotain, joka on, joka on ikään kuin valmis paketti, joka pitäisi omaksua, vaan me mietitään uuden omanlainen, me jotain, jotain vaihtoehtoista sanoa joku esimerkin tästä? Uh, no, varmasti Unkari on nyt kaikkein ilmeisin, ilmeisin esimerkki Euroopassa. Siellähän on ihan uh, kirjaimellisesti lähdetty rakentamaan tällaista illiberaalin demokratian mallia, joka sitten on jotain, mikä ei ole uh, ulkoa tuotu. Ja, ja vielä sitten tällaisten, tällaisten erilaisten mekanismien kautta niin pyritty ikään kuin sitä. Ää, sitä sit vahvistamaan. EU on tässä ollut hyvin keskeisessä roolissa totta kai ää, kansainväliset järjestöt ja, ja Turkki on toinen esimerkki. Siellä on hyvin vahva vastareaktio tullut siihen, että kun siellähän oli vuosi vuosikymmenten aikana oli pyrkimys nimenomaan länsimaistua. Että haluttiin puhua, siellä usein puhutaan siis tällaisessa, se meni hyvin, hyvin sinne valtion ytimeen se pyrkimys, että meidän pitää tulla heidän kaltaisekseen. Niin jossain vaiheessa se tuottaa sellaisen voisi ajatella, että se on psykologinen reaktio. Että et eihän me näin voida, voida elää. Ja siinä on, se on monella tapaa hyvin ymmärrettävää, että se sellainen imitoija rooli, niin se ei, ole, äh, se ei, tuota sellaista ylpeyttä tai sellaista niin oman kuvan tietynlaista sellaista, niin tyytyväisyyttä siihen, että, että, mitä me olemme, mitä me edustamme. Ja tämä on poliittisesti hyvin, hyvin voisi sanoa, hedelmällistä maaperää sitten eri poliittisille toimijoille alkaa ehdottaa, että no itse asiassa otetaan, otetaan meille valta takaisin ja, ja lähdetään viemään sitten tätä vähän eri suuntaan. Ja, ja tämä on yksi sellainen hyvin keskeinen poliittinen kamppailu, ideologinen kamppailu, jota tällä hetkellä käydään. Joo, siis... Näetkö lisää vielä jotakin kampanjan tasoja, mitä tähän ei ole vielä tuotu pöytään? Uh, joo, varmaan niitä on paljon, mutta tuosta vielä, että olihan Brexit myöskin osoitus tästä. Mm, mm. Eli ei, ei olla imitoijia, jotka vaan ottaa sitä, mitä Brysselissä sanotaan, vaan meillä on hieno perintö ja, ja kuinka sitten kävikään. Mutta niin tuo on hyvin kiinnostava mun mielestä tapa tätä jaotella. Ehkä jos miettii, miten mä mielen tämän koko maailman taistelun on, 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 hyvin yksinkertainen kolmio. Ja, ja, meillä on kolme suurvaltaa siellä huipulla. Noin 50 prosenttia maailman BKT, Kiina, Eurooppa ja, ja sitten Yhdysvallat. ne on ne kolme napaa, jotka kilpailevat, kuka näistä on nyt tämän vuosisadan suuri. Onko uusi Yhdysvaltain vuosisata vai kiinalainen vai? Ne kolme on siellä. Ja sitten meillä on 13-14 tämmöistä pivottimaata, pivotti kääntää nopeasti suuntaa. Ja niitä on Turkki, Iran, Saudi-Arabia, jopa mahdollisesti voisi ajatella, että Australia, joka oli hyvin lähellä Kiinaa ja nyt on hyvin lähellä Länttä. Eli 13-14 maata, jotka hakee liittolaisia joko toisistaan tai sitten näistä suurvalloista. Ja tästä muodostuu niin kuin, tämä dynamiikka. Ja sitten nämä valitettavasti tässä maailmankuvassa nämä kilpailut alueet, jotka ovat Afrikka ja aika iso osa Aasiaa ja myöskin Etelä-Amerikka, jossa Kiina, Yhdysvallat, Eurooppa yrittää lisätä vaikutusvaltaansa. Ja tämä kolmio mun mielestä niin kuin antaa aika hyvän raamin siihen, että mitä se Turkki siellä touhuaa ja mitä se Iran yrittää ja muuta. Että jos niin kuin tällaista yksinkertaistusta hakee, niin mä en ehkä menisi siihen demokratiat vastaan autoritääriset vaan tämmöinen kolmiodraama, että Eurooppa, Yhdysvallat ja Kiina katsovat, kenen vuosisata tämä tulee olemaan. Risto, nyökkäilet siinä ka ka kaiman kommenteille, niin tota, ajatteletko, että tämmöinen kolmio olisi jotenkin parempi kuin vaikka sitten se jako demokratiat vastaan, autoritääriset valtiot? No siinä on vähän se, se, mitä mä oikeastaan siinä alussa jo viittasin siihen, että tämä on hieman hankala tämä meidän ajatuksemme liberaalidemokratiasta, kun se kohdistuu lähinnä sisäisesti, että meidän omat valtiomme ovat varsin liberaalidemokraattisia. Täällä noudatetaan demokratiaa ja, ja ihmisoikeuksia, mutta me emme oikeastaan käytä näitä samoja arvoja omissa ulkosuhteissamme. Et nythän Suomi esimerkiksi on ostamassa aseita Israelista, joka on rikkonut kaikki mahdolliset ihmisoikeussopimukset, mitä koskaan on tehty viimeisten vuosikymmenen aikana. Ei siis käyttäydy lainkaan sen mukaisesti. Eli tuolta ulkopuolelta katsottuna, kun katsotaan Aasiasta ja Afrikasta, niin Tämä, tämä, lännen liberaalidemokratia näyttäytyy pikemminkin tämmöiseltä tekopyhältä oman edun ajamiselta. Ja tekopyhyys on sellainen seikka, joka on niin kuin kaksi, kaksiteräisesti kaksi katkeraa. Että siinä on toisaalta se, että ymmärretään, mitä noin oikeasti ja mutta toisaalta myös se, että noin ihan oikeasti luulee, että mä oon niin tyhmä, että mä en tajua, että tämä on tekopyhää tämä homma. Ja se koetaan erityisen loukkaavaksi. Että mä en näkisi, että et jos jotakin, niin pikemminkin se tässä suuressa valtataistelussa, josta tässä juuri puhuttiin, niin tämä meidän liberaalidemokratia on pikemminkin taakka, koska me emme elä niiden arvojen mukaan. Ja sitten toisaalta taas aika vaikeaa on sitten elää niiden mukaan, että mistä me saadaan sitä teknologiaa muualta kuin Kiinasta. Et me ollaan tavallaan tämän oman tämmöisen ideologisen puheen vankeja ja nyky, nykytilanteessa pikemminkin kärsitään tästä omasta ideologiasta kuin että se auttaisi meitä. Jos ajatellaan näitä erilaisia kamppailuja, niin kaikista tavallaan lievin tasohan voi olla joku semmoinen, että ei päästä neuvottelutulokseen yhteisistä intresseistä siitä, että miten voitaisiin tehdä yhteistyötä. Sitten jossain vaiheessa voi tulla jonkunlaista kauppasodan muotoa ja varmasti siellä ääripäässä on aseellinen konflikti, jos nyt hypin tällä tavalla niin kuin muutaman askeleen kautta. niin Mitä ajattelet, Tristo, siitä, että seuraako nämä tällaiset erilaiset kamppailun muodot jotenkin toisiaan? Voiko piirtää jotain sellaista kuvaa, että mikä on just lievää ja mi miten sitten ehkä se tilanne saattaa kärjistyä siitä? No, jos ajattelee sitä, miten yleensä tämmöiset väkivaltaiset konfliktit ihan noin niin kuin universaalisesti ja kautta aikaa rakentuu, niin Siinä on sellainen eskalaatioperiaate, että on se konflikti alun perin ihan minkälainen tahansa. Alun perin voi olla vaikka, että karkotetaan toisen diplomaatteja tai sitten tehdään. Niin sitten kun on se tehty, niin toisen on tehtävä jotain pikkasen enemmän ja sitten taas pikkasen enemmän, kun ne saavutaan sille tasolle, jonka arvoinen se konflikti koetaan olevan. Ja siinä vaiheessa sitten joko No, tavallaan tullaan järkiin ja luovutaan koko hommasta, ruvetaan neuvottelemaan tai sitten se menee siitä yli ja sen jälkeen lopputuloksena on väistämättä sitten se väkivaltainen konflikti. Et se on aika mielenkiintoinen. Yksi mikä aikanaan minua kiinnosti ryhtyä historiaa lukemaan oli tämä dilemma, että ihminen on älyllinen olento ja kaikki sodat aina on ollut tuhoisia ja silti me käydään sotia. Et miten, se, miten se logiikka siinä toimii, koska sotien lopputulokset ei yleensä ole enää missään suhteessa siihen, mitkä oli ne sotien alkusyyt. Et se lopulta tullut tuho on valtavan paljon suurempi kuin mikään, mitä niillä sodilla lähdettiin ajamaan. Siinä on tämmöinen oma eskalaation periaate, jossa jossain vaiheessa se vaan yksinkertaisesti lähtee käsistä, se karkaa mopo kokonaan. Tähän, tätä on nyt Viime vuosina tutkittu aika paljon tuossa kansainvälisten suhteiden kirjallisuudessa, siis sitä, just tätä dilemmaa, että miten se voi olla, että vaikka rationaalisesti joku, jonkun valtion toiminta näyttää täysin järjettömältä, että miksi se silti tapahtuu. Ja sitä on selitetty tällaisella just tällaisella, niin kuin valtiollisen omakuvan turvallisuudella. Eli sillä, että, että sen sijaan, että ajatellaan, että siellä on ne tietyt tällaiset turvallisuuspoliittiset, niin kovaan turvallisuuteen liittyvät uhat, jotka olisivat niitä tekijöitä, jotka ää, motivoi valtioita toimintaan, niin siinä on rinnalla, ja itse asiassa usein jopa siinä ennen niitä on kysymys siitä, että miten se valtiollinen omakuva saattaa olla uhattuna ää, häpeän tunne, ylpeys. Nämä ovat sellaisia, jotka hyvin vahvasti motivoi valtioita. Ja nyt jos katsotaan Venäjän toimintaa, sehän on täysin järjetöntä. Se on, se on, niin tuhoisaa sen maan kannalta, mutta sitä on analysoitu nimenomaan tämän tällaisen, niin kuin identiteettiin liittyvän dynamiikan kautta. Ja siitä näkökulmasta niin sitä onkin helpompi ymmärtää, että minkä takia Venäjä toimii, kuten se toimii. No siellä on tämä imperialistinen identiteetti, joka, joka motivoi toimintaan. Se on täysin järjetöntä. Se on täysin vastaan kansalaisten intressejä, vastaan valtion intressejä. Ja se sama logiikka, niin kyllä se eri vuosisatoina, niin se on näkynyt siellä. Et loppujen lopuksi, vaikka me ollaan järjellisiä olentoja, niin me ollaan kuitenkin vahvasti Ää, myös tuntevia olentoja, ja, ja siihen liittyy tällaiset hyvin inhimilliset tunteet, jotka, ää, jotka ohjaa ää, toimintaa myös sit siellä ihan korkeimmalla valtiollisella tasolla. Mielenkiintoista. Eli eskalaatio ja sitten identiteetti. Jos siihen kolmanneksi ottaisiin tämmöisen että, ää, huolimattomuus tai huomaamattomuus, eli ää, tässä on viime aikoina keskusteltu paljon kirjasta, joka selitti ensimmäistä maailmansotaa nimeltä The Sleepwalkers, Unissa kävelijät. Ja se ei selitä Venäjän toimintaa, ja, ja, mutta se on tämän eskalaatioteorian mukaista siinä mielessä, että ajatellaan, että haa, kriisi, no se on vain tollainen kriisi, että joku kriisi, joka ei meitä vielä ollenkaan millään tavalla uhkaa suoraan, ai tollanenkin kriisi, tollanenkin kriisi, tollanenkin kriisi. Ja tämä on vähän niin kuin tämän eskalaatioteorian mukaista, ja siihen voi sitten yhdistää, että jossain vaiheessa ollaan sitten siinä tilanteessa, että ollaan niin kuin ensimmäisessä maailmansodassa napit vastakkain, että kuka perääntyy. Hmm. Ja nyt mun mielestä me ollaan vähän tämmöisessä sleepwalker-skenaariossa, että, että me, kun katsotaan tota Ukrainan sotaa, niin siinähän on länsi ollut oikein päättäväinen. Saksa aina tulee vähän muita myöhässä, mutta, mutta kuitenkin. Ja, mutta tämä, muuten tämä moodi, on se sitten ilmastonmuutos tai Kiina-kysymykset tai mitkä tahansa isot kysymykset, niin se on vähän semmoista, että vähän tässä ei oikein tiedetä, mihin suuntaan mennään. Ja silloin voi olla, että jompikumpi näistä teorioista eskalaatio tai identiteetti tulee määrääväksi. Tässä on nyt nimetty monia eri jännitteisiä tilanteita. Elina, mitä sä ajattelet, että missä voisi olla semmoisia kyteviä jännitteitä, mitkä olisi hyvä tiedostaa, mutta mitkä jää liian vähälle huomiolle? No toi koko teknologian kehityspuoli nyt on ainakin, se liittyy myös ihan tähän konfliktikysymyksiin myös, että siellä on myös semmoisia hiipiviä prosesseja, jotka saattaa sitten jossain tilanteessa yhtäkkiä lävähtää kasvoille, että nyt nämä, vaikka nämä Kiinan riippuvuudet kasvaa jollain alalla tiety, liian suureksi, niihin ei ole reagoitu ajoissa, ja sitten se ei välttämättä johda niin kuin mihinkään aseelliseen yhteydenottoon, mutta, mutta et voi olla, että se antaa sitten kiinalaisille toimijoille, Kiinan valtiolle, keinoja vaikuttaa sitten tiettyjen maiden poliittiseen toimintaan tai, tai muuhun niin kuin käytökseen ilman, että sotaa tarvitsee edes käydä. ja, ja Sitten on tietysti niin kuin koko näiden kysymysten regulaatio dimensio tässä, ja, ja sitten on ihan näitä uusia sodankäynnin ulottuvuuksia, kuten jo, jotka niin uusi teknologinen kehitys mahdollistaa, ja avaruustoimintakenttänä, ja satelliitit ja kaikki tällaiset kysymykset, että hyvin monimutkaista. Et tulee myös laadullisia muutoksia, että vaikka tämä Ukrainan konflikti on aika tämmöinen perinteinen sodankäynnin näyttämö, ja, jo, ja tässä edeltävässä keskustelussa johon me ollaan nyt tavallaan toinen setti tätä samaa sarjaa, niin siellä keskusteltiin tästä ja määriteltiin vähän tämä tämmöiseksi 1900-luvun viimeiseksi tämän tyyppiseksi sodaksi tämä Ukraina, että nyt sitten tulee ehkä jotain muuta sen jälkeen, niin ja toivon todella, että, että tämä osuu oikein. Se on muuten hyvä se keskustelusarjan aikaisempi osa, kannattaa käydä kuuntelemassa vaikka tuolta tiedekulma se on se, mutta ei mennä siihen nyt tän enempää, vaan mennään nyt tähän optimistiseen puoleen, tähän toivoon siitä, että josko kuitenkin keksisimme ratkaisuja ja Kävisi niin, että maailma muuttuu kuitenkin loppujen lopuksi aina paremmaksi. Pitkäänhän on ajateltu, että globalisaatio ja valtioiden väliset keskinäisriippuvuudet, taloudellinen yhteistyö, se takaisi semmoista turvallisuutta ja rauhaa maiden välillä. Ja sitten kerran toisensa jälkeen nähdään, että tämä on aika optimistista, että ei se, ei se välttämättä sitten ihan, ihan niin menekään. Niin tota, Risto, mitä sä ajattelet siitä, että mikä olisi tällaista rauhaa takaavaa yhteistyötä ja verkostoitumista valtioiden välillä? Se loppujen lopuksi välttämättä niin kauhean vaikeita keinoja vaatisi, se on vaan se tulee vaikeaksi juuri tämän identiteetin kautta, että jos ajatellaan vuosi sitten Venäjä esitti uhkavaatimuksen, että me hyökätään, jos ei meidän ehtoihin suosita, suostuta ja niihin ei suostuttu, niin silloin pistetään toinen seinää vasten, että joko osoitat, että olet pelkkä paperitiikeri, että suhun ei kannata koskaan luottaa, että se kuitenkaan tee mitään, tai sitten tehdä jotakin järjetöntä, eli hyökätä. Eli siinä tilanteessa, ja nyt on hyvin samanlainen tilanne kehittymässä sen Taivanin ympärille, se, se siis pahenee koko ajan, ja se on ihan täysin mieletöntä, että Kiina ja Yhdysvallat ryhtyy sotaan, mutta niinhän se oli vuosi sitten mieletöntäkin sota. Ja ne on aika lähellä sitä samaa tilannetta, jossa kumpikaan ei enää identiteettisyistä halua peräytyä. Mutta mitä jos peräydyttäisi? Ei se loppujen lopuksi, ei se vaadi kauhean paljon. Jos nyt vähän kuunneltaisiin toista osapuolta, eikä aina yritettäisiin olla oikeassa, että se ei ole niin hirveän tärkeää olla oikeassa, että se olisi siis tärkeämpää suur... olla tappamatta ihmisiä. No mä, siis mä, olen varmaan kaikki siitä samaa mieltä, että olen, pitäisi mieluummin lakata, tai siis lakataan tappamasta ihmisiä ja olla no. mieluummin sit väärässä ja elossa kuin oikeassa ja kuolleita. Mutta, tota, siis, mutta ihan oikeasti tämä, että mikä sen suurvallan sitten pään, pään, kääntää, kun se suurvaltajohtaja on keksinyt, että minun valtani tässä maailmassa on tärkeintä ja nyt mennään, niin sen seikan huomioiminen, että näin ei ehkä välttämättä ole, ja lisäksi aika paljon nyt on parjattu viime, viime tota kuukausina Saksaa, jossa määrin myös Ranskaa ja Yhdysvaltoja tämän, tämän Ukrainan suhteen, mutta itse olen tulkitsevani asian niin, että Ranskassa, Saksassa ja Yhdysvalloissa varaudutaan jo sellaiseen, että lopputulos siellä Ukrainassa on jonkinlainen tasapeli, jossa syntyy asen lepo niin, että osa niistä alueista jää Venäjän käsi. Eli tavallaan on tietynlainen reaalipoliittinen peli, että, että, että jaksettaisiin muistaa se seikka, että ihan oikeasti näiden meidän hyvien ja oikeiden asioiden puolesta kuolee ihmisiä koko ajan. Että mikä on ihmishengen hinta? Että millä ihmeellä voi mitata sitä, että koko ajan ihmisiä tapetaan jonkin oikean ja hyvän päämääränkin puolesta? Että se kuolemisen kynnys maailmassa asettuu yllättävän alas. Se hinta on yllättävän vähäinen. Että eikö me voitaisiin joskus luopua ajamasta sellaista täydellistä maailmaa, joka on juuri meidän oman ideologiamme mukainen, ja, ja katsoa, mikä sen hinta on sen, sen meidän päämäärämme ajaminen. Niinpä. <tolibli> <tolibli> tuota, eli millä me voitaisiin rauhoittaa niin. tilanne, saada uh, parempi maailma? Ja jos sitä katsoo tästä suurvalta näkökulmasta, niin meillä on muutama vaihtoehto, jotka on hegemonia, joko amerikkalainen tai kiinalainen, joka pitää järjestystä yllä. Se ei nyt näytä ihan todennäköiseltä. Toinen on voimatasapaino, jos me oltiin kylmän sodan aikana. Ja sekään ei tällä hetkellä nyt näytä ihan siltä, että mentäisiin tämmöiseen selvään uuteen kylmään sotaan, vaikka sen elementtejä on. Ja sitten on vahvat kansainväliset instituutiot. Ei näytä kauhean todennäköiseltä. Jolloin tullaan, itse asiassa mä tulen siihen, mistä Kaima lähti liikkeelle, että jos tämä maailma kerran muistuttaa 1800-lukua, niin ollaan 1800-luvun lääkkeet. 1800-luvulla meillä oli 100 vuotta rauhaa. Liiottelen hieman. Mutta Euroopassa. Vii... Niin, Euroopassa, okei. Okay. No <coughs> tässä on Tässä tullaan, eli meillä oli viinin järjestelmä, Euroopan konsertti. Joka oli suurvaltojen välistä keskinäistä yhteistyötä. Jos sitä katsoo sit nimenomaan vaikka sieltä Afrikan näkökulmasta, niin tilanne vähän ankeempi. Joo. Ja, mutta tämä sanoin, että vaihtoehto on hegemonia, mm. voimatasapaino, vahvat kansainväliset instituutiot tai jollakinlainen yhteispeli näiden kolmen suurvallan välillä. Ja mun mielestä siihen mä panen eniten toivoa, että löytyy tarpeeksi intressejä, jotka on yhteneväisiä Kiinan ja Euroopan välillä kaupankäynnissä, Yhdysvaltain ja Kiinan välillä, kuka tietää vaikka ilmastonmuutoksessa, jossa Eurooppakin on. Ja sitä kautta me päästäisiin sellaiseen ää, tilanteeseen, jossa suurista kysymyksistä ratkottaisiin suunnilleen samalla tavalla kuin viinijärjestelmä 1800-luvulla. Eli rauhaa ei saa rikkoa ää, ja se on kaikkea muuta kuin täydellinen järjestelmä. Todellakaan. Siinä isot pitää valtaa ja kaikkea muuta. Mutta jos tavoitteena on rauha, niin tällä hetkellä se näyttää mielestäni todennäköisemmältä tieltä kuin mikään muu vaihtoehto. On. No, Ilmastonmuutoskysymyksissä olisi tietysti kaikkien kannalta edullista, jos me saataisiin nämä suurvallat kilpailemaan siitä, että kuka tekee eniten ilmastonmuutoksen ratkaisemiseksi. Että tässä esimerkiksi ennen Pariisin sopimusta, niin Yhdysvallat ja Kiina nimenomaan kahdenvälisesti neuvotteli, ja, ja sillä saatiin se, että Kiina teki enemmän myönnytyksiä. Että kyllä tällainenkin on muutaman vuoden takainen esimerkki todistaa, että sekin on mahdollista. Ja sitten tietysti me tarvitaan mukaan paljon, paljon niinku muita toimijoita. Sitten taas, jos ottaa vaikka tuolta internetin regulaatiopuolelta esimerkiksi Siellä on hirveä sillisalaatti. Siellä ei ole mitään niin tämmöistä pyramidityyppistä hierarkista rakennetta näille kaikille elimille, jotka sopii erilaisista hallintaan liittyvistä dimensioista. Ja se kuitenkin jotenkin toimii, koska kaikkien intressi on se, että se pysyy kasassa ja että, että siellä ei niin lähetys katkea. Ja siellä on siis yrityksiä, siellä on äh, yk alasia organeja ja, ja, ja sitä sun tätä, mutta Kaikesta huolimatta, kun on riittävän tärkeä yhteinen intressi, niin siellä on saatu homma toimimaan tästä sekavuudesta huolimatta. ettei ei se fragmentoituminen ja sekavuus aina välttämättä johda huonoon lopputulokseen. Johanna, mistä sä etsisit ratkaisuja? Aha, no me tarvittaisiin sellaisia mekanismeja valtioiden ja valtioiden edustajien välille, joilla voitaisiin. Mahdollistaa niin kuin luottamuksen rakentuminen. Et mä mietin tässä sitä kylmän sodan loppuvaihetta, jolloin ää, oli tällaista liennytystä, oli, oli pyrkimystä jollain tapaa toimia sellaisessa tilanteessa, joka oli hyvin vahvasti epäluottamuksen, hyvin syvän epäluottamuksen määrittämään. Muistan silloin siinä Reagan, hän aina, hän aina toisti toisti näissä kahdenkeskisissä tapaamisissa ää, Gorbachevin kanssa, että et, et, et on tämä hieno tämä venäjänkielinen lausahdus, tämä trust but verify, luota mutta tarkasta tai vahvista muistan yhdenkin sellaisen lehdistötilaisuuden, jossa hän jälleen kerran toi ja sitten Gorbachev sanoi sinne vieressä, että sä aina toistat sitä samaa. Sitten hän sanoi, että I like it. tällainen. Ja se, oli, se on, se on niin ironinen kohtaus sen takia, että sanomalla sen hän sanoi, että sä et oikeasti luota ollenkaan. Tämähän koko kuvio perustuu siihen, että me ei luoteta to, äh, toisiimme. Mutta siitä huolimatta me pyritään rakentamaan jonkunlaisia mekanismeja, joilla olisi mahdollista ikään kuin rakentaa edes sellaista jotenkin sellaista, ähm, äh, hyvin ohutta jotain luottamuksen säikeitä. Ja joidenkin analyysien mukaan se itse asiassa onnistui, että tuli jonkun tasoinen luottamussuhde näiden kahden äh, suurvallan välille. Ja, ja sitä, mikä kautta, sitä äh, No siis siellä, jos ajatellaan tätä riisuntaa, niin siellähän jatkuvasti siellä, niin kuin tuotettiin näitä tällaisia valvonta, Valvontamekanismeja siihen se vaati molemmilta ää, sillä tavalla vähän heittäytymistä. Tällä, niin luottamustutkimuksessa puhutaan tällaisesta niin uskonhypystä. Se vaatii sille, molemmat ottaa sen pienen hypyn eteenpäin vähän tuntemattomaan. Et tässä otetaan riski, mutta koska yhteinen päämäärä on kuitenkin niin tärkeä. Siinä oli siis, oli ydinsodan uhka, oli hyvin todellinen. Niin kuin, moni muistaa sen aikakauden, niin siinä oli, oltiin menty niin pitkälle siinä eskalaatiossa, että ymmärrettiin se, että nyt on pakko jotenkin toimia. Totta kai siihen vaikutti myös se, että Neuvostoliitossa vaihtui ää, johto, että se on myös tätä kahdenkeskistä. siinä on luottamuksessahan on, siellä on monta, jos puhutaan kansainvälisten suhteiden tutkimuksesta, siellä on monta tasoa. Että on se valtiojohtajien välinen luottamus, sillä on merkitystä. Sitten on valtio, Ää, näiden ihan tällaisten virkakoneistojen välinen luottamus, siellä on jatkuvasti yhteistyötä niiden välillä, ja sitten on kansalaisten tasolla mm. oleva luottamus. Et voi olla, että kansalaisten piirissä voi olla hyvinkin vahva epä, epäluottamus, vaikka jos puhutaan sit kylmän sodan aikakaudesta, niin vaikka Yhdysvaltojen toimintaa monessa maassa, mutta samanaikaisesti valtion johdossa voi olla, että on hyvin ää, hyvä luottamus. Et siinä mielessä mä nyt jotenkin ajattelisin, että me voitais vähän sieltä itse asiassa ammentaa oppia tähän ja katsoa vähän, että voitaisiko tällaisten vähän niin kuin valvontamekanismien kautta, niin saada, saada sellaisia ää, askelia, vähän tätä trust but verify, ja kuitenkin y ymmärretään se, että kyllähän me to tosi vahvasti epäluotetaan, ää, niin kuin, ei, meillä ei ole luottamusta toisiimme. Niin Risto, miten näet, voisiko joku tämmöinen uudenlainen kylmän sodan aikakausi olla tässä edessä? No... Tämä on myös opiskelijat esittänyt tässä muutaman vuoden ajan. Ja mä kyllä nyt viimeisen vuoden ajan ihmetellyt, että miksi sitä ei edää esittää, että onhan se. E siis kyllähän me ollaan jo siinä. Että siinä on sellainen e M piirre, että ihmisillä on taipumus ajatella sen tietyn oman norminsa mukaan, että se missä me eletään, minkälaisessa maailmassa me eletään, niin meidän on hyvin vaikea uskoa, että se maailma meidän ympärillä muuttuu. Ja me hyvin pitkään pidetään kiinni siitä meidän normistamme. Mutta kyllä kai se on nyt hyväksyttävä, että on se maailma muuttunut. Kyllä se on kylmä sota nyt. Eli nyt on kylmä sota? Kyllä se nyt on. <f dentro> <tri> <tri> niin, että sitä voi sitten. Tota, aika moista. Tota, no nyt siis mä kysynkin loppujen lopuksi näin, kun me päädyttiin tähän, että ollaan täällä kylmässä sodassa, niin kysyn, että miten sitten päästäisiin pois siitä kylmän sodan aikakaudesta ja johonkin ei niin räjähdysherkkään tilaan. No, jos mä otan sitten, kylmä sota on tällä hetkellä Yhdysvalta ja Kiinan välillä, vaikka länsi ja lännen kaverit, mutta Yhdysvallat ja Kiina. Ja sitten meillä on tämä kuuma sota, eli Ukraina. Ja emme näe, että me päästään eteenpäin ennen kuin tämä Ukrainan asia on tavalla tai toisella ratkaistu. Ja tämä tulevat kuukaudet tulee olemaan tosi tärkeitä. Että nythän se äh, aina käy niin, että suurten sotatapahtumien jälkeen on mahdollisuus synnyttää jotain uutta, mutta silloin se tarkoittaa sitä, että valta vaihtuu, taikka on selkeä, miten tässä sodassa kävi. Ja jos Kaima on sitä mieltä, että, että tässä voi olla, että tulee tämmöinen tasapeli, niin silloin se, että me päästäisiin merkittävästi eteenpäin uuden luottamuksen tai uusien pelinsääntöjen rakentamisessa, niin se ei näytä kauhean optimistiselta. Se kaikkein optimistisin visio, jonka mä keksin, on siis se, että äh, Ukraina-sotaan tulee ratkaisu, että, että teknologia ja länsi yhdessä voittaa raudan ja taantumuksen ja tulee ratkaisu. Ja sen jälkeen, niin tämä on nyt aivan optimismia vailla pohjaa, mutta että me kokoonnutaan Helsingissä. Äh, äh, 25 viettämään etykin 50 vuosijuhlia ja siellä pannaan uudet periaatteet ja lähdetään siitä eteenpäin. Eli kaikki Finlandia taloa ja <tos> sieltä <tos> tulee <coughs> sitten ratkaisu maailman jännitteisiin tilanteisiin. En ainakaan voi siis, kun toimittajan aina että voisinko saada vähän konkreettisimman ratkaisun, niin tämän konkreettisemmas, kun on jo ää, tapahtuva paikkakin nimetty, niin ei ehkä voi päästä. Mites tota, Elina, näemmekö sinutkin täällä ää, Finlandia talon <coughs> kokouksessa vai Noin. Mielelläni osallistuisin kyllä tällaiseen, tällaiseen koko, kokoontumiseen, jos, jos, jos sellainen järjestetään. Ja toki nyt tässä puhuttiin näistä, näistä suurvalloista. En, en näihin tähän Kiina- ja Yhdysvaltojen tilanteeseen keksi mitään helppoja ratkaisuja, mutta et, et se, mitä niinku kaikkien muiden täytyy ainakin koko ajan tässä tehdä, on, on niinku pitää se oma kotipesä. Sillä tavalla valmiina sitten, että, että kun joudutaan ehkä ottamaan kantaa kysymyksessä kuin kysymyksessä, että kumman leirissä ollaan ja mihin teknologioihin luotetaan ja muuta, että, että me ollaan selvitetty hyvin sitten näitä ratkaisuja ja että meillä olisi niin kuin ihan kun nämä kysymykset jalkautuu ihmisten arkipäivään, että myös meidän ihan tavalliset kansalaiset Suomessa ymmärtäisi näitä kysymyksiä jollain tavalla, että niistä pitäisi sitten puhua paljon mediassa ja koulussa ja siellä ja täällä että ollaan sitten valmiita. Miten sä Johanna ratkaisisit tämän käynnissä olevan kylmän sodan? tähän on hyvä, jos semmoisen toimivan ratkaisun löytää, niin varmaan jollain Nobelin rauhanpalkinnolla voi sitten tulla palkittu. Mä ajattelen, että, että pitäisi pystyä jotenkin artikuloimaan tätä äh, uhkakuvaa äh, globaalisti. Että meillähän on yhteinen kaikkia kaikkia, siis koko ihmiskuntaa koskeva akuutti uhkakuva, joka on ilmastonmuutos. Ja meillä on samanaikaisesti on kykyä jotenkin sanottaa että, niin kuin tätä uhkaa ja jotenkin tuottaa se, se uhan tuntu, jota me tällä hetkellä tuotetaan monissa muissa kysymyksissä paljon niin kuin akuutimmin, niin jotenkin saada sitä ilmastokriisin uhkakuvaa tuotua esiin niin, että sen ympärille tulisi sitä sellaista poliittista toimintaa ja, ja ymmärrys siitä, että tämä on ihan oikeasti sellainen kysymys, joka on ratkaistava. Meillä on valtavasti tietoa siitä, mutta tällä hetkellä se tieto ei riittävällä tavalla kuitenkaan kanavoidu sinne poliittiseen päätöksentekoon. Ja itse näen, että niin kuin, tälle, tällaiselle uhkakuvan uudelleen jotenkin rakentumiselle, niin sille on täysin, se on ihan mahdollista, sehän jatkuvasti nämä elää ajassa, nämä meidän uhkakuvat, mikä, mikä on sellainen, mikä yhdistää, mikä on sellainen, mikä erottaa, niin tähän nousee kaikkien niiden kriisien yläpuolelle. Ja tähän mä itse asiassa niin kutsuisin jos niin monia eri tahoja. Tutkijat on yksi, tutkijayhteisö on yksi taho, poliitikot, mä toivoisin paljon enemmän poliitikoilta sitä, että sanotettaisiin tätä ja pyrittäisiin luomaan luomaan sellaista äh, retoriikkaa, sellaista kuvastoa, että se, että se kun toisi mukaan mahdollisimman monia, monia eri valtioita, valtioiden edustajia. Äh, äh, journalismi se on keskeisessä roolissa, äh, että siellä on monia, monia eri tahoja, jotka pystyy tätä tekemään. Journalismi ratkaiseekin tämän. Tästähän minä, minä, minä pidän. Totanoin, mutta sä saat vielä risto sanoa viimeisen kommentin. No se on oikeastaan se, mitä tässä aikaisemmin viitattiin tähän, tähän kylmän sodan aikaan ja sen liennytykseen, että se ei ole, ole mikään kauhean moraalinen eikä kauhean kiva tie, mutta en mä usko, että muuta poispääsyä tästä on niin kuin ei ollut siitäkään, ilman kompromissia, ilman siitä, että luovutaan ajamasta sitä täydellistä maailmaa. Luovutaan hakemasta voittoa, sillä sodassa kaikki aina hakee voittoa. Kukaan ei hae rauhaa. Rauha olisi se, että lakattaisiin etsimästä sitä voittoa. Et, et viime kädessä, jos päätyisimme nyt siihen tilanteeseen, tai ymmärtäisimme, kuinka vaarallinen tämä tilanne erityisesti ympäristön suhteen on, ja kaikki olisi sitten valmiit etsimään jonkinlaista kompromissia niiden omien vaatimustensa kanssa, niin Uskoisin, että se on ihan realistisesti ajatellen se, se mahdollisin tie siihen. Ei voitto. Paljon kiitoksia teille tästä keskustelusta historian yliopistolehtori Risto Marjamaa, Nordic West Officein toimitusjohtaja Risto Ei Penttilä, ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija Elina Sinkkonen ja yliopiston tutkija Johanna Vuorelma Helsingin yliopiston Eurooppa-tutkimuksen keskuksesta. Tämä herätti kyllä pal paljon kiinnostavia ajatuksia, toivottavasti niistä kaikki voivat sitten jatkaa.